No niin, tere! Nyt siinä on jo istuskeluvideo. Monta Devi on juotuna nytte. Sitten tää oli siis mun tuki, kun mulla ei oo vielä sitä. En tilannut vielä sitä. En kokenut Oho, hui! Katsokaa, siinä pörrää se ampiaani. Näettekö? Siellä. Joo, siinä se ampiaani. Niin, kaavoin limpparia tuohon. Siellä pörrää ampiaani. Se on nyt ihan sekaisin humalassa. Joo, tosiaan. Pitää hankkia se vähän parempi objektiivi vielä. Mutta sillä ei oo kiire. Sitten kun kaikki aikanaan, vai miten se sanottiin. Siellä on. No siellä jäätelökioski. Sitten siellä on jotakin. Siellä on venneitä, paatteja ja siellä on sulantosilta. Näin. Ja siinä on puita ja siellä minä istun. Ja ostin kaupasta suklaata, tartinnan mansikka, jogurttisuklaa. Tässä näin. Ja ajattelin lähteä nyt kävelemään. Ja siellä on sellainen haamu. Joo. Joo, tässä nyt mennään keskustaan. Kävellään. Joo. Ei tarvitse zoomata. Mulla ei vaan sitä kimpallia vielä. Niin. Täällä on tällaisia käteviä. Voiko tätä sanoa penkiksi? Ehkä. Nää on tosiaan aika uusia tässä Penttilän rannassa. Sinänsä. Pitää katsoa, kuuluuko mun ääni siellä YouTuben videolla. Kun mulla on tää uusi ulkoinen mikki tässä. Niin en yhtään tiedä, miltä mun ääni kuulostaa. Kuulostaako se samalta kuin kännykässä vai onko se yhtään kommempi? Kuulostaako mie edelleen ihan lapselta? Vai kuinka? Niin. Tässä on kyllä hyvä akku, tähän uusi. Siellä menee. Mikähän tuo? Joku ukko. En tiedä. Mutta ei se meitä. Vähänpä on utelias ihminen. Ei niinku siinä muuta.